terapibassängen är menad för personer som har funktionsvariationer, som till exempel använder sig av rullstol, rullator eller har en assistent. För det som har problem att annars simma på en vanlig badstrand. Olen erittäin tyytyväinen, että nyt saadaan meidän asukkaille käyttöön tämmöinen mahtava allas, joka sopii ihan kaikille uimareille, ihan kaikissa ikäryhmissä ja myöskin saadaan nämä toimintavariaatioiden tarpeet huomioon otettua. Niin hyvin iloinen liikuntapalvelupäällikkö. Designen kom från början från ett fotografi som jag hade tagit i Norge för 15 år sedan. Och tillsammans med TN Bryggan så började vi skissa upp och planera det här. Och TN Bryggan var ju de som i större del då förverkligade sen de här ritningarna. Yhteistyö TN-laiturin sekä myös Raaseporin Metallin kanssa on toiminut moitteettomasti ja ollaan myös pystytty muokkaamaan vähän näitä suunnitelmia, kun tämä vähitellen kokonaisuus on valmistunut ja ollaan huomattu, että tähän tarvitaan lisäkaide, mitä ei olla alun perin ajateltu, niin ollaan saatu vierailla siellä myös heidän tiloissa ja esittää näitä toiveita. Slutresultatet blev nog så som jag hade förväntat. Det blev kanske lite större än vad jag hade tänkt från början, men det är ju inte sämre det utan snarare kanske bättre. Jag tycker att den här nya terapibassängen är ett fint tillägg till hela helheten. Det tillför säkert mera nya kunder och nya målgrupper hit till Simmis. Raaseporin kaupunki on onnellinen ja ylpeä saadessaan esittää tällaista tuotetta ja että ollaan saatu olla mukana kehittämässä tällaista tuotetta TN-laiturin kanssa. Ja ihan varmasti tullaan kutsumaan tänne paljon muita kuntayhtymiä, kuntaedustajia tutustumaan tähän tuotteeseen, koska olen varma, että tällainen uima-allas pitäisi löytyä ihan joka kunnasta.